Mikä on parasta, mitä ihminen voi tehdä yksin, kaksin tai ryhmässä? Mä annan vinkin, se alkaa S:llä. No ei ole seksi, eikä suklaan syöminen, vaan sauna tietysti. Eiköhän lähetä ottaa löylyt. Sauna ei ole pelkästään hikinen höyrykannu, vaan kulttuurinen sielunkehto. Sauna on ollut suomalaisten elämässä jo tuhansia vuosia, ja varhaisimmat saunan jäänteet juotavat juurensa kivikaudelle. Aluksi saunat olivat maakuoppia, joihin viriteltiin tuli, ja kevyen kuumentamisen jälkeen tilaa lisättiin vettä. Näin syntyi löyly, tuo mystinen höyry, joka edelleen saa suomalaisen sydämen läikähtämään. Suomalaisille saunominen on lähes hengellinen kokemus. Löyly ei ole pelkkää kuumaa ilmaa, vaan sielun höyryä ja balsamia. Saunassa puhdistaudutaan ennen tärkeitä juhlia ja elämän käännekohtia, kuten häitä ja merkittäviä juhlapäiviä. Se on myös ollut tärkeä osa perinteisiä suomalaisia parannusrituaaleja ja kansanlääkettä.